umpijuuressa. Nyt mennään keskikertaiseen keskiseen kohtaukseen, eli gentle touch. Semmosta ei Suomessa tunneta, mutta täällä tunnetaan, ja se on ranta. Ja siellä hai elävät tai jotain, mitä me nähdään siellä. Turpa kiinni, Joppo. Joo, sen mä tiedän, kun sä katsot ulos, niin toi paljon rannalle näytä. Right. Paljosta tuli taas juotu. Sitten tultiin hävittyä juomapelissä suht paljon. Vähän enemmän kuin sinä siis. Vähän enemmän. Täällä paikallisia juomia nautillessa nautimme tulevan pehmeän kosketuksen tunneen vasta. Taas se puhuu paskaa mitä paikallisia juomia, kun ruotsalaista Absolut Vodkaa se on taas juonut.